pystyy. Australian! Australian! Härje! Harry Potter Sveitsissä. Rakkaat oppilaat, tervetuloa viettämään taas yksi suklainen, mutta ei liian makea lukuvuosi Tylypahkassa. Ja kuten aiempinakin vuosina, tänäkin vuonna ensimmäisen vuositason pojat ovat isä Kalkaroksen täysin vapaassa käytössä. No mitä vittua nyt? Saatana typerä kapitalisti ruma huora. Ja koulumme on siirtynyt myös uusi oppilas Kallion lukiosta, Luna Lovekiva. Niin, hän on vähän tämmönen erikoisempi nuori. Sitä ollaan niin lesboa, että katsotaan saatana, kun mä kutsun sen pikku nulikka vähän piknikille ja työnnä kurkkua sinne, mihin aurinko ei paista, kukaan lesbo sen jälkeen saatana. No mutta, haistakaa vittu. Harri, minun täytyy pyytää sinulta palvelusta. Otaappa tästä ja kirjaa ylös. Tiedätkö Harri sen tunteen, kun on ihastunut tyttöön? Tyttöön? Ihan syömensä pohjasta. Mitä kirjoitan? Runo. Silmäsi ovat nouseva kuu, huulesi punaiset kuin peuralla juu. Muolima ääri juoksisi vuoksesi, Uudenmaan lääniin tulisin luoksesi. Takiasi syömeni tuskin lyödä pystyy, Luna. Ja takias monella nousee pystyyn, muna. Siis silloin, kun he tarjoilevat sinulle aamiaista, pekonia, munia ja muroja maista. Vitun hyvää. Palataan asiaan. Haluan lähemmin tutustua sun jakorasiaan. Noin kypsää nuorta ei varmasti oo toista. Ei uskois, että oot vasta 13. Olet karvanen ja keltainen kuin kissa. Ja jos et mua ota, niin luokalle jäät. No, saatko ylös? Sain! Kuka on meidän iso paha tuhma heppa? Kuka? Kiimakoni. Hei. Tässä on ystäväni Barnabas. Niin, siitä kirjeestä. Sain sen. Pimennon runo oli todella koskettava, mutta olen jo ollut vanhempien naisten kanssa. Äitini, isoäitini. Ymmärrän täysin. Olen tehnyt jo kaikenlaista. No mitä esimerkiksi? Tiedethän. Kerran tapoin pandaemon. Veristä puuhaa.
ja käytin hyväkseni sen ruumista. Ja söin poikaset. Ai jaa. Vietin myös yön Barnabaksen, sen ison hepan kanssa. Barnabas ei käyttänyt ehkäisyä. Ja tässä on lapsemme. Tapa minut! Äiti, tapa minut! Miltäköhän tuntuisi leikata itseltään irti vaikka paksu suoli? Äiti, Niin. haluan kuolla! Siitähän saisi mainion hatun. Äiti, anna minun Katso. kuolla! Hänellä on minun silmäni. Tapa minut! Vittu. Kuule Harry, minulla on Hermionelle tärkeä viesti. Ron, yritä käyttäytyä. Mitä? Mitä se on siellä, kun mä ahdistan? Hermione, minulla on sinulle vakava asia. Mikä räjähti suuressa salissa? Mitä sisältää Lunan salaperäinen viesti? Mistä saa Helsingin parhaat kebabit? Vastaukset näihin kysymyksiin selviävät lopputekstien jälkeen.